Joo, nyt on ollut terveet harjoituskaudet ja muuten. Viikonloppu nyt vähän pieni kramppi tuli takareiteen tai nivuseen itse asiassa SM-viesteissä, mutta se on nyt jo hoidettu. Tänään alkaa reeni ja kisat lähenee. No tässä on omat PM:t, aikuisten PM:t. Totta kai tilastopajan tulee kokeilemaan tämän radan täältä ennen kuin on Kalevan kisat ja sen jälkeen sit on suuria karkeloja. Tällä hetkellä mä teen niitä kumpaakin, mut ne ei oo mä en oo päättänyt vielä minkä lajin edustaja mä oon. Et mä haluan pitää kaikki ovet avoinna ja homman monipuolisena, et kattoo mikä sujuu, niin sitä tehdään ja ettei aleta päätä hakkaa seinää yhden lajin takia. Et kaikkea tehdään. Ja siis pakko oli yli 6.20. Ja mä toivon, että mä oon yksi niistä hyppäistä, ketkä hyppää sen tietenkin. Et kovat on niinku odotukset, mitalia lähdetään hakemaan, mut voittotulos. Mä toivon, että se on paljon. Yli 6.30 joku hyppää. Mä toivon, että se on mut mä en nyt tiedä. Kattoo nyt kun mitä hypätään.